Hei ja tervetuloa Helsingin Sanomien uutisraporttipodcastiin. Torstaina 23. helmikuuta. Minun nimeni ei ole Tuomas Peltomäki, vaan Anni Keski-Heikkilä. Ja kanssani täällä Salomatalon studiossa ovat Helsingin Sanomien politiikan toimittaja Marko Junkkari. Hei Marko. No hei san Anni. Hei ja tutkivien juttujen tuottaja Salla Vuorikoski. Hei Salla. No terve Anni. Joo, lähdettiinpä jotenkin innostuneesti. Eli kuten kuuluu, niin Tuomas on hiihtolomalla, mutta muuten on jengi kasassa niin sanotusti. Mitä teille kuuluu, Salla ja Marko? Mä mietin, että kuinka monta kertaa tällä lähetyksen aikana voi sanoa, että tänään alkaa hiihdon MM-kisat. Ja sen takia minulle kuuluu oikein hyvää. Mä aion työnantajalle, ette kerro tästä, mutta mä aion käyttää työaikaa näiden kisojen katsomiseen. Tänään tulee sprinttiä ja siitä edespäin. Milloin Iivo hiihtää? Iivo hiihtää. No niin, nyt sitten katsotaan, milloin Iivo hiihtää. Mä hankin sulle tämän tiedon. Tänään hiihdetään noita kuitenkin noita pikamatkasprinttejä. No niin, pysykää kuulolla koko podcastin ajan, että koska Iivo hiihtää. Sen saatte sen tiedon täältä ensimmäisenä. Tämän viikon podcastissa keskustellaan. Koko Suomea järisyttäneestä Ylen koulukoneesta, jonka avulla vanhemmat pystyvät kätevästi koulushoppailemaan lapsensa oikein hyvään opinahjoon ja jättämään sitten toiset lapset, joiden vanhemmat ei ole näin tehneet, niin riutumaan lähikouluihin. Esimerkiksi opetusministeri Li Andersson sanoi, että ei näin Yleisradio. Mutta oliko tässä toisaalta vaan kyse niin kuin faktojen toteamisesta? Keskustellaan. Ja myös puhutaan siitä, kuinka kauan meidän on järkevää käyttää tällä pallolla elostamme työn tekemiseen. Onko meidän järkevää hikoilla sykkeet tapissa 8 tuntia päivässä 5 päivää viikossa? Vai pitäisikö sitä tehdä tulevaisuudessa vain 4 päivänä viikossa? Brittiläinen ajatuspaja toteutti kokeilun, jonka tulokset oli niin hyviä, että suomalainen vasemmisto suorastaan riehaantui ja elinkeinoelämä kauhistui. Ja vielä otetaan käsittelyyn MM-hiihtojen alla urheilukansaa tai ehkä jotain muuta kansaa kuohuttanut hiihtäjä Kerttu Niskasen Porsche. Tai pitäisikö sanoa luksusauto, niin ei anneta ylimääräistä tätä meidän arvokasta mainostilaa tälle kyseiselle automerkille ilmaiseksi, koska Kerttu... Muuten meidän kuulijakunta on just semmoista, ryntää heti ostamaan. Kyllä. Porschea kaupasta. Niin, että jos me nyt sanotaan se ääneen. 116 niin, 000 euroa, muistaakseni. Tätä luksusautoa Kerttu nimittäin mainosti ihan rehellisesti, mutta moni koki tulleensa huijatuksi, niin puhutaan siitä, että miten somemainostamiseen saataisiin jotain järkeä. Ja lopuksi vielä hyviä keskusteluaiheita pitkien epämukavien hiljaisuuksien varalle. Okei. Koulujen eriytymisestä. Siitä niin kuin huolestuminen on paljon muutakin kuin tämmöinen Ylen yksi pieni koulukone, mutta lähdetään siitä liikkeelle, koska se herätti niin paljon tunteita ja leimautti tämän koulushoppailukeskustelun suorastaan uuteen liekkiin. Tätä nauhoittaessa niin siitä on tasan viikko, kun Yle julkaisi tämän kohutun koneen, josta syntyi hirveä halo. Tästä hakukoneesta pystyy siis katsomaan valitsemansa peruskoulun päättötodistuksen keskiarvon, alueen palkkatulojen mediaanin, alueen korkeakoulutettujen osuuden, alueen työllisyysasteen ja sitten niin sanottujen S2-oppilaiden määrän koulussa, eli suomea toisena kielenä opiskelevien oppilaiden määrän. Ja sitten tosiaan opetusministeri Andersson suuttui, lapsiasiavaltuutettu Elina Pekkarinen piti tätä epäeettisenä ja harhaanjohtavana. Ei pelkästään tämän S2-oppilaiden määrän kertomisen vuoksi, vaan siksi, että Suomessa ei ole haluttu ylipäätään järjestää kouluja paremmuusjärjestykseen. Mutta sitten taas Ylen vastaava päätoimittaja Jouko Jokinen sanoi, että S2-oppilaiden määrä sekä heidän sijoittumisensa eri puolelle maata on silkkaa faktaa. Mites järkytyittekö te tästä koneesta? En järkyttynyt. Mä olin Jouko Jokisen kanssa aika lailla kaikesta samaa mieltä, mitä hän kirjoitti tässä puolustustekstissä. Mun mielestä siinä keskustelussa menee sekaisin niin kuin eri toimijoiden tavoitteet. Journalismin tavoite on kertoa ihmisille ympäröivästä yhteiskunnasta, mitä siellä tapahtuu, mitä konkreettisesti, millaisia rakenteita yhteiskunnassa on. Ja se menee myös alueelliselle ja paikalliselle tasolle. Ihmisillä on oikeus tietää, että tämmöinen niin kuin viranomais tai julkinen palvelu kuin koulu, niin miten se on siellä omalla alueella järjestetty.
Ja miten se S2-oppilaiden määrä on yksi asia, sitten voi tehdä jotain jostain muistakin kulmista juttuja. En löytänyt itsestäni pöyristymistä muuta kuin ehkä tästä keskustelusta pöyristymistä. Niin, mulle jää vähän epäselväksi. Siis Lee Anderson hän kritisoi siitä, että sitä ei oltu kontekstoitu sitä konetta ja siinä ei niin kuin kerrottu, että se S2-lasten määrä ei itse suoraan korreloi koulun hyvyyden tai oppilaiden menestyksen kanssa. Mutta kyllähän se mun mielestä kontekstoisi siinä jutussa. Mä en tiedä, onko sitä niin kuin jälkikäteen, mutta tänään luin sen, niin se oli minusta hyvinkin selkeästi sanottu siinä, että se S2 ei itse asiassa ole mikään niin kuin määräävä tekijä. Enemmän vaikuttaa sen asuinalueen sosioekonominen tilanne sun muut. Mäkin katsoin sitä juttua tänään, sitä, missä se hakukone oli, ja siinä oli kyllä, siitä oli tehty korjauksia. Siinä oli niin kuin lopussa merkintöjä, että siellä oli paremmin. Siellä oli ollut keskiarvoissa jotain pientä korjausta, mutta siis heillä oli niinku toinen juttu, siis tavallaan siellä voi olla myös tämmöisiä journalistisia ehkä niin kuin rakenteita, että on joku koulukone omana tällaisena palikkana ja sitten on se, niin kuin se taustottava juttu, laajempi juttu omana ja voihan olla, että ihmiset sitten ei ole riittävästi niin kuin löytänyt näitä yhtä aikaa, näitä sisältöjä. Mä oon myös televisiosta nähnyt pätkää, jossa Yle haastatteli näitä oppilaita, mikä on tosi tärkeää, että ei aina niin kuin katsota ylältä ja korkealta ja kaukaa, vaan mennään sinne niiden ihmisten äärelle. Mun mielestä Yle on tehnyt ihan hyvää työtä. Sitten voi niin kuin pohtia sitä, että oliko siellä sitten jotain niin kuin liian pieniä kouluja mukana, että olisiko ne pitänyt jättää pois siitä tämmöiset alle 10 oppilaan yksiköt, mutta niin kuin, ehkä tässä taustalla. Hei, mutta saanko mä sanoa tuosta vielä, koska mä vähän järkytyin. Tai mä vähän pöyristyin. Mä kuuluin niihin pöyristyneisiin silloin. No siis, musta se oli jotenkin kauheata ensinnäkin, että kun siitä tosiaan näki aika pieniä kouluja, ja ei edes niinku vaan niitä jotain 10 oppilaan kouluja, vaan siis niinku, musta se on niinku outoa, että semmoista vaikka yhdestä kylästä, niin siellä näkee, että no niin, siellä on 4 S2 oppilasta. Niin sitten kyllähän sitä niinku sitten. Mutta se ei yksilöi niin sitä, ketä ne oppilaat on. Mä itse asiassa katsoin yhtä koulua, jossa oli 4 S2-oppilasta, ja se on minun oma ala-asteen kouluni. Samoin, minun ala-asteen koulussa oli 4. Mulla tuli siinä, kun mä tuijotin niitä lukuja, niin mä katsoin, että nämä todella hienosti kertoo siitä, että siellä on joku 400 muistaakseni oli se oppilaiden kokonaismäärä. Tämä tosi hienosti kertoo siitä, että miten meillä alueiden välillä, siis kotimaassa, on tosi isoja eroja. Paljon isommat erot on niin kuin alueiden sisällä kuin vaikka jos katsotaan Helsinki ja Tukholma. Että niin kuin meillä on sellaisia kouluja, joissa saattaa tosiaan olla 404 S2-oppilasta ja sitten on kouluja, joissa ne luvut on jotain aivan muuta. Ja tämä mun mielestä hyvin siinä Ylen taustattavassa jutussa nimenomaan pointattiin, että tämä kysymys tästä, että miten me saadaan nämä S2-oppilaat, heidän oppimistuloksensa ja muut pysymään mukana tässä niin kuin, ja oppilaat pysymään mukana tässä yhteiskunnassa, niin se ratkotaan joissain kymmenissä kouluissa se asia. Eli ei jossain niin kuin Laukaan kylillä ole tätä kysymystä. Ei. Ja se on niin kuin oikeasti tärkeä asia. Ja eikö se ole hienoa? Niin kuin. Ja ei, anteeksi Anni, mä otan tämän jyrääjän roolin nyt, kun Tuomas on lomalla. Mutta eikö ole hienoa, että Yle on nyt sitten tehnyt tällaisen koneen ja tuonut nämä tiedot nähtäväksi, jolloin me voidaan arvioida. Ja mä lisään tähän tänään, että tämänpäiväisen uutisen siitä, että miten esimerkiksi Lee Anderson kommentoi Turun tilannetta. Eli nimenomaan tämän koulukoneen avulla on voitu tarkastella sitä, että peräti 4 turkulaisessa koulussa S2-oppilainen osuus on yli puolet. Ja nyt tätä keskustelua jatketaan ja pohditaan, että mitä Turussa pitäisi tehdä, jos jotain pitäisi tehdä tämän asian eteen. Miten saisi lapsia sekoitettua enemmän eri kouluihin. Tämä on sitä, mitä journalismin pitää tehdä, eikö niin, Marko? Niin, ja kyllä mä nyt käsittääkseni tietoisuus lähikoulun hyvyydestä, niin kyllä se niin kuin oppilaiden ja oppilaiden vanhempien keskuuteen niin kuin tavallaan se tieto tulee muutenkin. Mä en usko, että toi koulukone on nyt semmoinen taikalaatikko, jonka avulla ihmiset rupeaisi oikeasti tekemään näitä ratkaisuja, koska kyllähän ihmiset tietää sen muutenkin. Niin, että joku menee sinne Varissuon kouluun ja se, että oho, nyt Yle kertoo, että täällä on näin paljon. Enpä olisi huomannut.
Tässä oli semmoista moraalipaniikkia minun mielestä. Niin, mutta niin se no menee ehkä tämmöiseksi vähän keskusteluksi niin journalismista, mikä on aina muiden kuin toimittajien mielestä tylsää, mutta että olisiko se voinut toteuttaa jollain toisella tavalla. Että hakukoneeksi niin kuin sen laittaminen, niin se, siitä tulee semmoinen olo, että se on semmoinen työkalu ihmiselle löytää sieltä niin kuin mieleisensä esimerkiksi. Niin, mutta jos mä haluan esimerkiksi tietää, että miten tämä mun kotikonnuillani laukaa sitä asiaa, niin jotenkinhan mä haluan ne laukaan tiedot nähdä. Joo, ja tähän liittyy kaikkea muutakin aika outoa. Siis oliko se opetushallitus, josta nämä tiedot oli peräisin? Ilmeisesti, joo. Ja sitten se opetushallituskin twiittasi, että ne paheksuivat tätä konetta ja sanoi, että heidän oli pakko antaa nämä tiedot, koska se menee niin kuin tavallaan julkisuuslain mukaisesti. Mutta olivat koittaneet sanoa Ylelle, että älkää laittako koulukohta sillä tarkkuudella. Mm. Ja Yle oli laittanut ja myös hekin nyt paheksuivat Ylen toimintaa tässä. Mm. Niin. Onko tämä ja ministerit tosiaan, niin kuin sekä Petri Honkonen, tiede- ja kulttuuriministeri, että sitten Li Andersson opetusministerinä, niin ojensi Yleään, niin onko tätä syytä paheksua? On syytä paheksua. Mä käytän kaikki tilaisuudet hyväkseni paheksuakseni sitä, että poliitikot, kansanedustajat, ministerit alkaa antaa valtion yleisradioyhtiölle ohjeita. Tämä ei nyt ollut mitenkään pahin esimerkki siitä. Mutta siis tässä taustallahan on niinku, tavallaan, että jos me seurataan sitä ajatuksen kulkua, että miksi näitä ei olisi saanut julkaista. Jos unohdetaan nyt se, että siellä ehkä on muutama ongelmatapaus näistä ihan pienimmistä kouluista, mutta puhutaan tästä niinku yleisesti, niin se ajatushan kulkee nyt näillä ihmisillä niin, että jos ihmiset näkevät nämä koulukohtaiset tiedot, niin se voi vaikuttaa heidän ajatteluunsa ja toimintaansa ja sitten he voivat katsoa, että he eivät halua omaa lastansa sinne johonkin tiettyyn kouluun tai yrittää hankkia johonkin muuhun kouluun. Ja tämä ajattelutapa, että jätetään ihmisille kertomatta asioita, jotka on tosia ja tapahtuu meidän ympärillä ja kertoo myös niin kuin yhteiskunnallisesta kehityskaarista sen takia, että he eivät toimisi sen tiedon pohjalta. Ja mä ymmärrän, että jonkun tutkijan näkökulmasta tai poliitikonkin näkökulmasta tämä voi olla jotenkin järkevää ajattelua, mutta journalistin näkökulmasta, niin sehän on täysin kestämätöntä. Että sehän on tavallaan myös sitä, että niin kuin puhun nyt semmoisella yleisellä tasolla, että nyt esimerkiksi vaalien aikaan aika paljon kuulee sellaista puhetta, että mitä asioita, mitä uutisia voi tehdä esimerkiksi ennen vaaleja, koska ne voivat vaikuttaa ihmisten äänestyskäyttäytymiseen. Mutta journalismihan on sellaista, että se vaikuttaa yleisöön. Muutenhan sillä ei ole tavallaan merkitystä. Niin, mutta kyllähän myös täällä käydään, tai siis mediassa ylipäätään niin kuin pohditaan niitä eettisiä asioita. Totta kai. Ja ei niin kuin julkaista vain kaikkia kylmiä faktoja, mitä maailmassa on. Että sitten ne niin kuin kontekstoidaan niin huolella ja niin kuin, että me julkaistaan ne faktat, mitä pidetään tärkeimpinä. Ja ne niin kuin julkaistaan isoimmalla painoarvolla. Totta kai. Kyllä, se on koko ajan valintoja. Mutta tämähän on kiistatta aika tärkeä asia, että mitä meidän koulussa tapahtuu. Joo, ja sitten tämä oli, tässä oli meidän niin kuin monta keskustelua samaan aikaan. Sitten eikö se ollut niin, että Helsinki ilmoitti, että se tulee muuttamaan näiden painotettujen luokkien käytäntöjä. Tämä oli tämmöinen suunnitelma. Joo, ja idea oli se, että niin kuin jatkossa, että jos on fudisluokka tai joku musiikkiluokka, niin ne oppilaat eivät olisi enää niin kuin samassa luokassa, vaan ne olisi ripoteltuna sinne kouluun, niin sitten tulisi vain näille painotetulle tunneille sitten erikseen. Ja tämä keskustelu käytiin ja sitten tämä Ylen haukkujaiset, mutta aika vähän, mutta sitten loppujen lopuksi on puhuttu sitä itse asiasta. Niinpä. Sehän on niin kuin, että jos puhutaan koulushoppailusta, niin kyllä ihmiset sitä äärimmillään niin kuin, ne sitten muuttaa. Ne muuttaa semmoisia paikkaa, että saa lapsensa siihen haluamansa kouluun. Että sitten on niin kuin kauhean vaikea estää. Niin, ja pitääkö yhteiskunnan estää, että miten siihen edes pystyttäisiin. Musta koulushoppailu on silleen, mä ymmärrän, se on itse asiassa sillä tavalla hauska terminä, mutta sitten jos ajatellaan sitä, että vanhemmat tekee omien lastensa osalta ratkaisuja, joissa tähdätään siihen, että niillä nimenomaan niillä omilla lapsilla olisi elämässä mahdollisimmat hyvät edellytykset, niin sehän on aika yleisinhimillistä ja varmaan universaalia, että ihmiset haluaa omille lapsilleen parasta. Mm. Sitten tietenkin journalismin tehtävä on se, että se just se taustottaminen ja kontekstointi ja sen keskustelun jatkaminen ja se, ettei niin kuin läväytetä vain jotain lukuja pöytään, vaan sitten niin kuin käydään yleisön kanssa sitä keskustelua, että mistä ne kertoo ja mitä pitäisi tehdä. Että. Mm. Ja tähän niin kuin linkittyy myös vaikka esimerkiksi siihen keskusteluun, että kun niin kuin tämmöinen taloudellinen niin kuin varallisuus periytyy, että pitäisikö lapselle säästää ja sijoittaa, niin sillä, että totta kai niin kun ihmiset haluaa sijoittaa lapselle, kun ne tietää, että se on hyvä asia, mutta siinä sitten taas niin kun
että se lisää sitten sitä, että lapset niin lähtee vielä, elämään erilaisista lähtökohdista. Ja sitten keskustelua vielä jotenkin sotkee se niin kuin, tavallaan pidempi kehityskaari, missä, niin kuin, mikä on, mistä on myöskin puhuttu siitä, että niin kuin koulut ei pärjää, tai suomalaiset ei pärjää näissä PISA-kyselyissä samalla tavalla kuin aikaisemmin, ja se lasku on tullut jo jostain vuosituhannen vaihteesta eteenpäin, ja tavallaan senkään syytä ei oikeastaan tiedetä, ja nyt kun vaalit lähestyy, niin mä luulen, että peruskoulut olisi ollut joka tapauksessa iso vaaliteema, ainakin demarit otti sen jo viime kesänä ilmoitti, että se on heille niin kuin keskeinen vaaliaihe, ja tavallaan näistä kouluista olisi puhuttu joka tapauksessa, ja nyt tämä S2-kysymys toisiaan sitten vähän uutta virtaa. Että ja tämähän on niin kuin tämän kevään jo toinen S2-leimahdus. Mikä edellinen. Se oli jostain tämmöisestä, mä silloin ehdotin, että olisi puhuttu siitä täällä podissa, mutta se ei mennyt läpi. se oli, kun silloin tuli julkaistu jo tämmöinen tutkimus. Neuvosto hylkäsi sen, silloin oli tullut tämmöinen tutkimus niin kuin siitä, että miten he menestyy koulussa. Muistelisin, että se oli jotain niin tällaista. Meillähän on tavallaan tässä, on niin kuin hyvä havaita, että on kaksi ilmiötä, tai varmaan vielä enemmänkin ilmiöitä, mutta toisaalta se maahanmuuttajataustaisten oppilaiden heikompi menestys, ja sitten toisaalta on se niin kuin yleinen oppimistulosten lasku. Että on hyvin pointattu monta kertaa, että tätä ei voi eristää maahanmuuttajataustaisten lasten asiaksi, ja siinäkin ryhmässä on hyvin monenlaisia. Niin kuin kirjo on laajaa, vaan että tämä oppimistulosten lasku on tapahtunut laajasti ja koskee muitakin. Joo, ja todella moni muukin asia vaikuttaa siihen, että miten hyvin tai huonosti lapsi pärjää koulussa. Mut ja se on niin kuin, taustassa voi olla muita niin, tekijöitä. Nimenomaan, niin, kuin, että nimenomaan. Se ei ole pelkästään joo. Ja sitten onhan tämä keskustelun väliin semmoista aika ihmeellistä, että nyt tavallaan puhutaan jostain, että pitää saada kuriluokkiin. Joo, se varmaan on monin paikoin ongelmana, mutta sitten, että eihän niin kuin, jos puhutaan poliittisesta keskustelusta, niin eihän se koulujen kurinpito, niin eihän se ole poliitikkojen asia. Että en mä tiedä, millä lainsäädännöllä sitten siihen puututtaisiin. Poliitikkojen tehtävä on ihan muu. Niin. Niin, muun muassa viime viikolla eduskunnan kyselytunnilla tästä puhuttiin 40 minuuttia ja nimenomaan näistä, miksei vitosia anneta ja koulukuista. Pitäisi jättää luokalle. Ja niin, ja sitten niin kuin, siis kun siinä tavallaan sen koulumenestykseen liittyy myös monta asiaa, mikä ei ole niin kuin poliitikkojen käsissä, koska siis lapsen koulumenestystä avittaa muun muassa se, että vanhemmat jotenkin lukee lapsille ja osallistuu siihen lasten koulutyöhön ja niin kuin auttaa kotona ja osoittaa, että se koulu on jotenkin, osoittaa lapsille, että se koulu on tärkeää, ja toinen on asia, mitä oikein niin kuin sitä Li Andersson ei voi määrätä, että vanhempia pitää lukea lapsille. Se lukemisen merkitys on ihan älytön, siis niin kuin lukemisen kirja. Mutta jotta tämä levähtää tämä keskustelu nyt aivan kaikkiin suuntiin. Mä kysyn vielä tuosta teiltä mielipidettä tähän Helsingin suunnitelmaan luopua painotetuista luokista. Niin tulkitsenko mä oikein, että teidän mielestä sille ei ole niin kuin väliä, että luovutaanko niistä vai ei? Mä en oikein, oliko se peruste siinä taustalla se, että koitettiin välttää tätä? Estää koulusoppailua. Joo, mutta jos se niin kuin, mutta jos se muutos on se, että ne oppilaat on niin kuin sekaisin eri luokilla, niin onko se niin kauhean iso muutos? Että niin mä luulen, että siinä ehkä on sotkettu sitä, että ihmiset ajattelee, että ei ole enää musiikki tämmöistä painotusta ollenkaan, vaan tai jotain muita painotuksia, vaan kysymys on kai siitä suunnitelmasta, että se just hajautettaisiin niin, että se ei aiheuttaisi tätä tämmöistä niin kuin trafiikkia ja tätä koulusoppailuksi kutsuttua ilmiötä. En tiedä. Mä mietin tosiaan, että onko se nyt sitten niin tärkeää, että joku jumppaamisesta innostunut kullannuppu pääsee jumppaamaan vielä enemmänkin alakouluiässä. Niin kuin, että onko sillä liikuntaluokalla nyt niin kuin semmoista, tai siis okei, tutkimusten mukaan on siis niin kuin merkitystä sillä, että jos oliko vaikka se musiikkiluokalla, niin tulee parempi muusikko. Oliko se silleen, että Lauri Markkanen ei päässyt johonkin liikuntapainotusluokalle yläasteelle? Mun mielestä oli joku semmoinen juttu, että ei se aina, sit sä voit olla kuitenkin NBA-tähdistöottelussa. Niin, ja mä oon käynyt urheilupainotteisen lukion, ja täällä look ollaan. Look at you now! Mikä sun laji oli? Pesäpallo. Wow, pesäpallo lukion kävi. Joo, 4 kertaa viikossa pesistreen. Missä Sotkamossa siis? Ilmajoella. Ilmajoella. Se oli pesis ja paini. Aika tämä urheilulukion paini. Meillä ei ollut niin pohjalaista kuin voi olla. Meillä ei ollut Laukaassa mitään painotuksia, muistaakseni. Kaikki veti saman niin kuin ladun nimenomaan. Jep. No niin, nyt täällä levät vielä enemmän. me on niin kuin yritetty oikeasti siis nyhtää näistä valtakunnan poliitikoista sitä, että mitä siis, kun
äsken keskusteltiin siitä, että mitä ne voisi tehdä. Ja siis toisaalta niin kuin perussuomalaiset sanoo, että pitäisi vähentää maahanmuuttoa ja se on niin kuin tämä heidän ratkaisunsa tähänkin asiaan. Ja sitten toinen on se, että lisää rahaa. Että se vaikuttaa olevan ihan aidosti se, niin kuin monen asian poliitikot haluaa syytää lisää rahaa, mutta tässä asiassa tuntuu siltä, että se on aidosti se, millä tätä koulujen eriarvoistumista voidaan ehkäistä. Ja sehän on kiinni resursseista, että jos on luokka, missä lapset eivät osaa suomea, niin hän tarvitsee sinne tukea ja se tuki maksaa rahaa. Että sinne tarvitaan niin kuin enemmän opettajia ja niin kuin asioiden järjestämistä eri tavalla ja se maksaa. Niin, OAJ-edustaja sanoo Yle haastattelussa, että he on laskeskellut, että 200 miljoonaa euroa olisi tällainen välitön tarve ja moitiskeli sitä, että tehdään tämmöisiä pistemäisiä hankkeita, joiden vaikutukset jää sitten tosi vähäisiksi. Mutta se on nyt tietenkin kova paikka, että jos on tämmöiset leikkausvaalit tässä teemana, niin miten sitten hallitusohjelmaan nämä kauniit puheet. Tämähän on semmoinen teema, joka vetoaa ihmisiin. On paljon ihmisiä, joilla on lapsia tai lähipiirissä lapsia tai omat koulukokemukset lähellä. Tai niin kuin aihe on semmoinen, että se on sitä ihmisten arkea. Et sinänsä ymmärrän kyllä, että tämä on vaaleissa keskusteluaiheena, mutta sitten ne teot mitataan vaalien jälkeen. Niin ja sitten puheet mitataan. Mutta sitten myös, että onko tämä niin kuin pääkaupunkiseudun ja Turun ulkopuolella niin kuin juuri nimenomaan tämä kysymys, niin äänestäjiä kauheasti liikuttava asia. Mutta toki muut peruskoulukysymykset, mitä jo käytiin läpi, mutta eikö niin. Tämä on nyt tosi niin kuin paikallinen? No mutta kyllähän se oppimistulo, mä en nyt tiedä, nyt mennään taas tälle vaaralliselle substanssialueelle, mutta mä en tiedä, eikö tämä oppimistulosta yleensä Sitten mä tarkoitinkin, että muut peruskouluasiat kyllä, mutta niin kuin tämä. Ja sitten se myös oikeasti ne ratkaisutkin on tosi paikallisia. Kaavoitus siinä, että miten millaisilla asuuden alueella ihmiset asuu. Niin kuin tässä puhutaan Ylestä, niin musta Ylellä oli myös mainio juttu, liittyy varmaan tähän samaan pakettiin, että siinä käytiin läpi niin kuin historiallisesti, mitä uudistuksia peruskoulussa on tehty viimeisen 70-luvun jälkeen. Ja aika pitkään aikaa siellä ei ole tehty mitään. Toisaalta opettajat vaatii työrauhaa, että ei enää mitään uudistuksia. Niin. Että siellä on sitten jotain on muuttunut. En tiedä mitä. No niin, nyt me mentiin siihen, mistä me ei tiedetä mitään. mä haluan ilmaista tässä julkisesti huoleni siitä, että mekin tässä on puhuttu siis S2-oppilaista ja S2-kouluista. Niin tässä tuntuu, että on vähän vaarana, että siitä tulee myös sellainen niin kuin leimasana. Kyllä. Että ikään kuin sisäsiisti tapa puhua niin kuin jotenkin joskus jotkut ehkä niin kuin rasistisestikin maahanmuuttajataustaisista lapsista. Monetkin erittäin rasistisesti puhuvat. Se nimenomaan on se jotenkin tärkeä asia, että vaikka me puhutaan rakenteellisilla tasoilla ja ihmisryhmistä ja joukoista ja oppilasaineksesta ja muuta, niin sitten siellä kuitenkin pohjalla on ne lapset, joilla kaikilla on se oma elämä ja omat haaveet ja toiveet ja tulevaisuuden kuvat. Ja ne on niin kuin tärkeitä vuosia, ala-asteet ja yläasteet, jolloin katsotaan, että mitä kaikkia ovia on sitten auki ja niin kuin mihin kaikkiin suuntiin kurkotellaan. Että enemmän lasten ääntä esille. Olipa viisaasti. Tähän voi piirtää semmoisen sydämen. Tämä melkein alkaa itkettää. Kauniit. Ne olisi ollut hyvät loppusanat tästä aiheesta, mutta mä haluan vielä kysyä yhden asian. Pitäisiköhän mun lähteä politiikkaan? Miten sä luulet, Marko? Mä luulen, että sun kannattaisi. Hyvä. Näihin vaaleihin ei enää pääse. Laittakaa sähköpostia. Palataan. Mä vielä niin kun, palaan tuohon lapsiasiavaltuutettuun. Koska hän sanoi sitten myös, niin kuin kritisoidessaan tätä, että ehdoton konetta, jossa kaikista Suomen työpaikoista, nakkikioskista ylikansallisiin korporaatioihin kerätään ja kerrotaan 5 satunnaisesti valittua muuttujaa. Ja sitten annetaan ymmärtää, että näissä joku korreloi työpaikan heikon laadun kanssa. Arvaa, mitä tutkiva toimittaja ajatteli, kun mä luin tämän. No. Mä olisin, että jes, vitsi, mistä saadaan tuommoinen aineisto? En mä siitä korreloinnista tiedä, mutta jos jostain pystyy kokoamaan niin kuin laaja aineiston kaikista Suomen työpaikkojen niin kuin olosuhteista, niin aivan varmasti. Tehdään joku juttu siitä. Kyllä, se on musta loistava idea. No ehkä mä heittäisin tähän nyt, että kysymys on julkisesta palvelusta, verorahoilla maksetusta ja tärkeästä yhteiskunnallisesta rakenteesta koulu. Se, niin kuin, se, toi oli musta vähän tommonen naivi heitto. Munkin tämä järkytys silloin niin kuin viikko sitten torstaina, niin se on tässä laantunut viikon mittaan. Mutta se oli hyvä, että sä olit järkyttänyt. Se oli vähän jotenkin, tuli vähän jotenkin outo olo.
No, mennäänkö eteenpäin? Markolla on kohta asiaa 4 päivän työviikosta, mutta mä voisin hei aluksi. Tämä on kyllä mennyt tämä lähetys jotenkin tosi villiksi ja tämä menee nyt entisestään. Mä olin ajatellut etukäteen, että mä voisin aluksi viitata suureen nuoreen neroon Tuomas Peltomäkeen. Wow. Asiassa, josta puhuttiin viime viikollakin ja se sopii tähänkin, niin mä voisin lausua tämän Tuomaksen twiitin runonlausunnan tyyliin. Lausu. Mikä järki on, että ihmiset tekee koko ajan tehokkaammin ja enemmän duunia, jotta pystytään tuottamaan enemmän muovi- ja metallirojua, joka dumpataan lopulta kaatopaikalle? Miksei tehdä vähemmän duunia ja vähemmän rojua? Täh. Nyt sä Anni paljastit, että sä et ole kuunnellut meidän viime viikon jaksoa. Eikö mä olin siellä itse? Me puhuttiin tästä samasta. Mä sanoin äsken, niin? Että me puhuttiin tästä. Sä olit täällä. Mä olin täällä. Joo. Me puhuttiin tästä, mutta tällä viikolla, me viime viikolla puhuttiin tästä muovia metallirojusta, niin tällä viikolla on puhuttukin julkisuudessa tästä vähemmän duunia osuudesta. Niin, sä vaan toistit. Mä vaan toistin. Tämä oli tämmöinen viittaus ja tämmöistä, mä ajattelin tästä Tuomaksen henkeä. Mulla meni jo aivot solmu. Joo. Tällä viikolla on puhuttu tästä vähemmän duunia asiasta, mutta ei kylläkään Tuomaksen niin ottavana. Mutta niin, Marko. Niin, tällä kertaa tämä 4-päiväinen työviikko tai 30-tuntinen työviikko. Se lähti siitä, kun Englannissa, Britanniassa julkaistiin tämmöinen kokeilun tulokset, jossa oli ollut, en muista nyt määrää, mutta olisiko ollut 1900 tai 2900 työntekijää. Työllistävissä firmoissa oli siirrytty tähän 4-päiväiseen viikkoon ja tulokset olivat erinomaisia, että siellä ihmisten tuottavuus nousi ja oli kivempi käydä töissä ja sairauspoissaolot väheni ja näin edespäin. Ja sitten tämän jälkeen, koska tämä 4-päiväinen työviikko on tämmöinen, miten mä sanoisin, se on tämmöinen poliittisesti oiva aihe, koska siinä voi vasemmistopuolue nostaa profiiliaan tämmöisenä niin kuin työntekijöiden etujen ajajana. Ja tästähän sitten Matias Mäkynen demareista ehdotti, että Suomessa pitäisi järjestää samanlainen kokeilu. Ja myös SAK, joka on aiemminkin puhunut tästä, toivoi, että ensi vaalikaudella olisi tällainen kokeilu. Ja sittenhän tämä keskustelu lähti jotenkin taas ihan lapasesta, että sitten puolet haukkui tämän ehdotuksen ja puolet kannatti lämpimästi. Mä kysymys teille, miksi tämä työaika kiihdyttää ihmisiä niin kamalasti? Miksi tämä on tämmöinen, niin kuin, miksi tämä on niin kuin näin jotenkin iso juttu? Se on niin valtava, siis sehän se on valtava, niin kuin, valtava rakenteellinen muutos ja se tulisi hyvin kalliiksi, koska on muun muassa jossain sairaalassa ja näin, niin pitäisi saada jostain ihmisiä, jotka tekisivät sitten, koska siellä pitää jonkun aina olla. Mutta siitä huolimatta, että tämmöisenä, niin kuin, jos puhutaan kokeilusta, niin miksi tämä on jotenkin niin valtavasti tunteita? Mä en kanssa niin kuin ymmärrä. No koska se perustuu semmoiseen vanhaan ajatteluun, jossa että työ on inhottavaa ja sitten sitä pitää niin kuin tehdä vähemmän, jotta ei tarvitsisi tehdä sitä innoittavaa työtä niin paljon. Mm-hmm. Että saisi vapaa-aikaa, mikä on kivaa, niin kuin onkin. Mutta sitten esimerkiksi on paljon ihmisiä, esimerkiksi mukaan lukien minä itse, joka mä en haluaisi tehdä 4-päiväistä työviikkoa. Joo. Sitten mä kuopisin siellä himassa, että vitsi, voisiko nyt ja näin. Ja tämä ei ole niin kuin tietenkään kaikilla, on paljon sellaista raskasta työtä, jossa ihmiset todella kaipais kevennystä siihen. Mutta siis se kosiskelee sellaista vanhaa poliittista ajattelua siitä, että ihmisen pitää vapautua työnteon ikeestä, eikö niin? Mutta aika monellahan se työnteko on oikeasti tosi. Siis eikö ole niin kuin todella suuressa vähemmistössä ihmiset, jotka niin kuin ihan hirveästi nauttii työstään? Siis, Oletko täällä tehnyt? Täällä on tosi mukavaa olla tässä juuri nyt töissä. Mutta työnteko voi olla mukavaa, mutta eikö vapaalla ole kuitenkin aina lähtökohtaisesti kivempaa? Niin ja siis tavallaan sen ehdotuksen ideahan lähtee siitä, että se olisi niin kuin lyhyempi työviikko, mutta palkka säilyisi entisellään. Niin tietenkin ja sitten ehkä tämä on myös semmoista keskustelua, jossa unohdetaan se, että meillä on tosi paljon ihmisiä, jotka tekee lyhennettyä viikkoa erilaisista syistä ja osa-aikatyötä ja kaikkea muuta epäsäännöllistä työtä. Tämähän on ehkä vähän tämmöinen
tämmöinen niin kuin tämän suuren niin kuin tämmöisen keskiluokan, ehkä myös vähän valkokaulustyöväen keskustelu, jossa ajatellaan silleen, että vähän niin kuin tämä ehkä meidänkin duuni, että voitaisiko me järkeistää jotain palaverikäytäntöjä niin, että me saataisiin se 5 päivän duuni painettua kasaan 4 päivässä. Mutta just niin kuin Marko sanoi, että sitten kun ollaan jossain kaupassa töissä tai sairaalassa tai muualla, niin sitten siellä tarvitaan se tietty henkilökunta koko ajan, että et sillai. Mutta siis, en mä, siis totta kai mäkin haluan olla vapaalla ja on kiva olla lomilla ja muuta, mutta jos on 7 päivää viikossa, niin jos niistä 5 on töissä niin, ja 2 on vapaalla, niin eikö se ole ihan hyvä? Tämä lähtee tämä keskustelu aina, niin kuin, aina jotenkin samalle laukalle, mutta tämähän on siis, viimeksi tämä nousi, siis Sanna Marin ehdotti tätä mun mielestä 2019, se oli kuin tämmöinen SDPn. Vai 20? Se 2 kertaa, se ensin ehdotti siellä 19 siellä demareiden 120-vuotisjuhlassa, missä pyydettiin erilaisia paneelikeskustelussa poliitikkoja visioimaan tulevaisuutta. Ja sitten Sanna Marin toisti sen 20, silloin kun oli, ne valittiin SDPn puheenjohtajaksi siinä vai 21. 20, koska mä oon silloin ollut täällä töissä. Ja silloin hän toisti tämän siinä puheessaan, ja näistä nousi niin kuin molemmilla kerroilla, sekä silloin 19 että 20, ihan sama keskustelu. Ja nyt sitten Mäkynen tällä kertaa nostetti sen. Ja onhan tässä niin kuin, ehkä se yksi argumentti on se, että kumminkin puhutaan työvoimapulasta tällä hetkellä, ja siitä, että meillä ei niin kuin ikääntyvässä kansassa ei niin kuin riitä ihmisiä muutenkaan tekemään kaikkia töitä, niin nyt sitten vielä lyhennettäisiin työaikaa, mutta musta toi on niin kuin musta on outoa, että asiasta ei voi mitenkään niin kuin keskustella järkevästi. Ja sitten oli suututtu, kun meidän pääkirjoituksessa oli jotenkin lainattu jotain Twitter-ajatusta siitä, että no sen voi aloittaa siellä demareiden toimistolla tai jossain AY-toimistolla sen kokeilu, että sitä pidettiin niin kuin jotenkin tyhmänä, että tällaista pääkirjoituksessa kirjoitetaan, mutta onhan se ihan totta. Siis, että voihan työnantajat siirtyä, jos he katsoo, että siitä tulee etuja ja työntekijät voi paremmin ja jotenkin kaikki on parempaa, niin voihan jokainen työnantaja aloittaa tämmöisen kokeilun, on, jos on massiin. Siinä mielessä pointtihan on ihan oikea, että sitähän ei mikään estä, että missä sanoma voisi ensi viikolla aloittaa tämmöisen. Vink. Mutta siis se idea on kai sitten se, että miksi tähän tarvitaan sit sitä, niitä poliitikkoja, on se, että mikä nyt on toistettu Twitterissä, että tavallaan julkisen puolen pitäisi olla semmoinen edelläkävijä tässä, tai antaa sitä esimerkkiä yksityiselle puolelle. Mutta silti tämä voisi tehdä vaikka nyt. Mutta siis toi tunteiden herääminen, niin kyllähän tässä myös, ei se ole pelkästään se, ketkä kannattaa sitä 4-päiväistä työviikkoa, ketkä on tosi tunteikkaita, vaan nimenomaan ne vastustajathan on niinku todella suuttunut siitä, että tällaista niinku ehdotetaan. Niin mistä se kumpuaa? Niinku elinkeinoelämä on niinku tosi ihana. Jos sieltä niinku demaripuolelta ajatellaan silleen, että työ on ärsyttävää ja sen takia ihmisten pitää vapautua siitä, niin ehkä siellä toisella puolella sitten ajatellaan silleen, että työ on arvokasta ja ihmisen pitää olla ahkera ja sitä ei pidä vähentää, vaan sitä pitää lisätä, koska se on itsessään arvokasta. Niin. Niin. Mutta eikö ne ole aika semmoisia niinku hirveän perustavanlaatuisia politiikan niinku pohjavireitä? Joo, ja sitten sit on jotain laskelmiakin on tehty, että jos Suomessa siis kaikkialla siirryttäisiin 4-päiväiseen työviikkoon, niin mitä se maksaisi yhteiskunnalle? Ja kyllä se olisi miljardeja. Mä jäin miettimään, Anni, sun, että sanoitko sä, niinku, että suurin osa ihmisistä haluaisi mieluummin olla vapaalla kuin töissä? Niin, että niinku jotenkin ei tykkää miten mä nyt sanoin, mutta siis että tykkää enemmän vapaa-ajasta kuin työstä. Näin siis luulen. Jos sä mietit niin kuin ihmisiä töissä, niin, niin kuin kaupoissa niin, ja siinä mielessä. Mutta sitten jos ihmisiltä kysyt tästä, olisitko mieluiten koko ajan vapaalla vai koko ajan töissä? No en tiedä. Niin, no, täytyy ottaa selvää. Sitten se on eri asia. Ja siis se on oikeasti, tässä on esimerkiksi perussuomalaiset on nostanut sitä esiin, että Suomessa on tosi paljon osa-aikaisesti töissä olevia. Ne sanotaan aika monessa työhön liittyvässä keskustelussa. Mutta että on osa-aikaisesti töissä olevia vastentahtoisesti. Siis että haluaisivat tehdä täysiä työtunteja. Ja varsinkin kaupan alalla ilmeisesti on paljon tätä kyllä jengiä. Ja sitten oli hauska, mä ajattelin tässä sunnuntailehteen pikkupätkäänkin tehdä, mutta siis tämä ehkä maailman maineikkain taloustieteilijä Keynes esitti vuonna 30, se kirjoitti semmoisen, se oli tutkimus tai jonkinlainen pamfletti, missä hän visioi, että niin kun, hän kirjoitti, että hän olettaa, että hänen niin kun lapsenlapsensa
niin he tekevät tämmöistä niin kuin kolmipäiväistä tai 15-tuntista työviikkoa, koska työn tuottavuus ja varallisuus kasaantuu niin nopeasti. Sitten mä tätä lueskelin ja sitten oli mainio juttu, missä oli kaivettu, siis Keynesillä itsellään ei ollut lapsia, mutta oli kaivettu niin kuin lähin mahdollinen vaihtoehto, eli hänen siskonsa lapsenlapset. Ja kysyttiin niiltä, että mitä ne tuumaa tästä, onko se nyt sitten iso setänsä ennustuksesta. Ja toinen oli tämmöinen jonkun alan professori, joka sanoi, että hän itse asiassa tekee niin kuin 15-tuntista työpäivää koko ajan, että hän ei mitään muuta kuin tekää kuin töitä. Ja sitten vielä hauska yksityiskohta, että Keynes itse oli ilmeisesti täydellinen työnarkomaani. Hän käytännössä kuoli liikaa työntekoon sitten sotien jälkeen. Voi ei. Mutta siis ihan oikeasti niinku, tuohon liittyen, niin tämä niinku, onhan tämä nelipäiväinen työviikko yksi ehdotus siihen, että miten ratkaistaan työuupumuksen ongelmaa, johon on oikeasti tosi niinku, vaikea löytää politiikan keinoja. Ja siihen ei niinku, muilta puolueilta niinku, hirveästi löydy vastauksia, että miten ratkaistaan sitä, että ihmiset jää yhä nuorempana niinku, työkyvyttömyyseläkkeelle mielenterveyssyistä ynnä muita. Niin kuin tällaisia, ja ollaan niin enemmän sairauspoissaoloja mielenterveyssyistä, niin kyllähän toi on niin kuin yksi niin kuin konkreettinen ehdotus. Niin, ehkä tässäkin tulee mieleen se, että miten eri todellisuuksissa me operoidaan, että on valkokaulustyöntekijöitä, joista osaa tykkää työstä ja osaa ehkä toivoisi enemmän vapaa-aikaa. Sitten meillä on jotain Volt-kuskeja, jotka on tullut ehkä jostain muualta Suomeen ja tekee henkensä pitimiksi sitä työtä ja sitten on niin kuin monenlaista muuta, että tämä työelämän todellisuus on hirveän laaja ja että ei ehkä kaikkia kosketa tämä aihe niin, samalla tavalla. Kumminkin työ on muuttumassa tavallaan koronan jälkeen, kun tehdään paljon enemmän etätöitä kuin aikaisemmin ja kyllähän niin kuin ihmiset pystyy. Harvalla alkukaulustyöntekijällä on työaikaa siinä, tai niin kuin kauhean tarkkaan, että se tavallaan, että ne työt voi tehdä silloin, kun huvittaa. Tai ehtii ja pystyy. Niin, ja tässä siis brittitutkimuksessa tai tämmöisen ajatuspajan kokeilussa, niin siinä jo ei kai se tutkimus ollut vaan kokeilu, niin siinä nimenomaan oli tällaisia niin kuin valkokaulustyöpaikkoja käsittääkseni tyyliin mainostoimisto tai joku, mitä näitä onkaan, niin. Missä niin kuin se oli sillä oikeasti mahdollista. Mutta niissä se niin kuin, lisäsi hyvinvointia, tai niin kuin, että niissä se toimi. Niin, ja sitten siinä ehkä selittävinä tekijöinä, tai ainakin näin on sanottu, että on myös sitä, että sitten kun on tuommoinen kokeilu ja sitten ne ihmiset pääsee itse siinä aktiivisesti niin kuin kehittämään sitä toimintaa ja muuta, niin sekin sitten tehostaa. Mutta kyllä niin kuin työelämää ainakin omasta näkökulmasta, kun ajattelen, niin kyllähän noi palaverikäytännöt, niin ne on kyllä ihan. Meidän uutisrapsassa meillä on hyvät palaverikäytännöt mun mielestä. Meillä ei ole. Niitä ei ole. Ei ollenkaan. Että kyllähän siellä työn niin. Sisällä on paljon semmoisia. Mäkin olen istunut elämässäni ihan älyttömän monissa palavereissa, joissa tiedotetaan asioita. Joku puhuu tunnin, kertoo jotain semmoista, minkä sä voisit lukea jostain. Niin mä oon kyllä seurannut sun, että sä aika paljon oot palavereissa. Niin mä oonkin. Se meidän neukkari on siinä ihan mun työpisteen vieressä. Aina salla sinne. Mutta ne on semmoisia ad hoc enemmän. No joo. No, tämä ei kiinnosta ketään. Ei. Millaisia palavereita teillä on? Laittakaa meille postia. Oli tässä vielä joku pointti. Nyt se meni tähän palaveriasiaan, no niin, tämä mun ajatus. Mutta siis palatakseni Tuomaksen ajatukseen, niin siis eikö niin kuin, jos ajatellaan, miten me ihmiskuntana kehitytään niin kuin niin. Kohti tällaista erittäin hienoa, hyvää tulevaisuutta, niin eikö se niin kuin sisältäisi vähemmän duunia? Niin se lähti niin kuin, musta niin kuin se Keynesin ajatus lähti silloin siitä, että hän seurasi tämmöistä niin kuin brittiläistä yläluokkaa, joka ei tavallaan taloudellisista syistä tarvinnut tehdä töitä, mutta kumminkin hän ajatteli, että työnteko on kumminkin niin kuin hyödyllistä, että niin kuin siellä pienissä annoksissa pitää mieleen virkeänä ja sitten arvioi, että se 3 tuntia päivässä on syvä. Niin, ja sitten jos verrataan sitä, että miten historiassa asiat on kehittynyt, niin onhan meidän työelämä muuttunut varmasti tosi paljon miellyttävämmäksi. Jos me katsotaan sitä, että mitä mekin oltaisiin niin kuin 60-luvulla tehty todennäköisesti duuniksemme tai mitä mun niin kuin isovanhemmat teki siihen aikaan. Että kyllähän suomalaisten ja monen muunkin länsimaan ihmisen työelämä on paljon miellyttävämpää, että näin. Mutta samaan aikaan sitä ei ehkä koeta niin kuin työupumus, niin kuin lisääntyä nuorten työupumus alkaa olla ongelma. Ja siis se on myös niin kuin työllisyysasteen näkökulmasta ongelma ynnä muuta, niin ehkä jotain pitää tehdä niin kuin asialle.
että ei tiristetä nuorista kaikkea irti kyllä. Ja uuvuteta niitä. Että siihen toivomme keinoja. Voitte lähettää meille tulevaa ja me toteutetaan. Kyllä poliitikot ratkaisee nämä. Tämänkin asian. Luotto on kova. No niin. Kerttu Niskanen, hiihtäjä. Tämä on se toinen kohta, missä mä pääsen puhumaan tästä hiihdosta. Hän aiheutti leirikielellä someraivoa. Eli hiihto on ehkä vähän viitteellinen tässä. Kerttu Niskanen julkaisi Instagramissa semmoisen videon, jossa musiikki soi ja oliko se sellainen sininen Porsche, tulee sellaiseen mahtavaan niin kuin talvimaisemaan ja sitten noustaan hiihtopuku päällä sieltä Porschesta ulos ja avataan sille todella smoothisti aukeava takakontti, tai siis sehän aukeaa tietenkin itsestään. Teillä varmaan on sellaiset autot, jossa näin aukeaa, meillä ei aukea. Ja sitten siellä on sukset, siellä on hyvin tilaa niin kuin suksille, ja sitten hän ottaa ne sukset ja sitten menee siitä. Näin se videon sisältö on. Ja tästä nousi meteli lähinnä sen takia, että heti postauksen alussa ei ollut sitä mainintaa, että se on kaupallinen yhteistyö. En mä tiedä, kun mä katsoin sen videon, niin mä olin sille, että jos ei ihminen niin kuin tuo videon nähdessään tajua, että on kaupallinen yhteistyö, niin sitten on kyllä aika puusilmät. Musta oli aika ilmeistä. Mutta se kumminkin luki siinä, eikö lukenut? No se oli kai siellä lopussa, mutta sitten se oli siirretty siihen alkuun. Mutta tässä on taustalla se, että hän on saanut aikaisemmin jonkunlaiset rapsut siitä, että ei ole mainoksessa sanottu. Oliko se joku tämmöinen kuva, missä oli pöydällä kaikkea sponssin juomapulloja, niin sitten ei ollut siitä mainittu siitä, niin oli saanut huomautuksen tällaisesta mainonnasta. Tämä on vähän semmoista, mun mielestä hänen veljellänsä oli, Iivo Niskasella oli tätä samaa, että oliko se sponssi toi Red Bull, ja sitten se jotenkin esiintyi niiden putelien kanssa sitten TV-lähetyksissä ja muuta. Että tässä on vähän tämmöistä, selvästikin käydään tämmöistä rajanvetoa myös tuolla urheilupuolella tästä, että missä se, niin kuin se somemainonnan ja, tai sanotaan, että miten ihminen erottaa sen somen niin sanotun oikean, aidon, henkilökohtaisen sisällön siitä tällaista niin kuin mainossisällöstä. Ja nythän meillä on sitten ollut myös keskustelua politiikan osalta. Ei mennä siihen vielä. Eikö mennä vielä? Haluatko puhua vielä tästä? Puhutaan urheilusta. No niin, mä haluaisin sanoa sen pointin, että tuohon liittyy myös se, että tuosta somemainonnasta on tullut urheilijoille semmoinen niin kuin tosi merkittävä tulonlähde. Niin kuin, että siitähän ne saa rahaa ihan valtavasti. Joku niin kuin urheilma, no ehkä joku Iivo Niskanen, niin kuin, meidän ei ehkä tarvitse olla huolissaan niin kuin hänen toimeentulostaan. Mutta niin kuin, myös paljon tällaiset pienemmät urheilijat, niin sitähän ne niin kuin tekee. Että tosi moni urheilija on nykyään niin kuin tämmöinen somevaikuttaja, jotta voi rahoittaa sen oman urheilunsa. Niin, ja sitten he on ehkä sitten myös paljon itsenäisempiä toimijoita sen suhteen. Mä en tiedä minkälaisia, niin kuin vaikka jollakin Kerttu Niskasella tai veljellänsä, niin minkälaisia taustakoneistoja, onko siellä joku mainontasuunnittelija, joka näitä laatii. Ehkä voi ollakin, mutta että sehän tuo myös urheilijalle semmoista itsenäisyyttä siihen tulohankintaan, että on mahdollisuus tällaisia. En mä osaa sitä nyt ihan hirveästi sit paheksua. Mä itse toki seuraan kaikkia mahdollisia hiihtäjiä, seuraa myös Johannes Klebun Insta-tiliä ja kaikkea muita, että, ja huomaan sen, että on paljon tämmöistä kaupallista sisältöä siellä, mutta ehkä yleinen havainto on se, että jos sitä kaupallista sisältöä alkaa olla aika paljon, niin sit mä en ehkä jaksa samalla tavalla seurata. En mä sitä Porschea osta kuitenkaan. Niin mä en kysyä, että tuliko sulle tämmöinen vastustamaton tarve ostaa Porsche? Kyllä se musta se, kun se takakontti silleen tosi pehmeästi aukesi. Niin. Se oli hämmästyttävän tosiaan tilava se peräkontti. Sukset mahtui sille tosi hyvin. Kohta tulee. Marko, onko sulle maksettu tästä? Täytyy sanoa, että kun käyn tuolla Helsingin Paloheinässä aika paljon hiihtämässä, niin ei noita ihan kauheasti tommosia siellä näy. Että. Mutta olisiko tästä noussut niin iso kohu, jos se olisi ollut Kia tai Toyota? Niin, joku vähän semmoinen ehkä. Mutta tietenkin se on toi urheilijoiden tulon muodostus, niin on semmoinen muutoksessa oleva asia. Näillähän ei tosiaan ole kyllä mitään toimeentulovaikeuksia näillä kyseisillä hiihtäjillä, että ne kyllä hyvin pärjäilee. Sitten. Saatko nyt mennä siihen? Ei mennä vieläkään poliitikkoon, kun mä sanon, että mä haluan tarttua sanaan, jota mä syvästi inhoan ja jota säkin käytit äsken. Mitä? Se on siis kaupallinen yhteistyö.
Mun mielestä niin kun, jonkun tahon pitäisi velvoittaa näitä niin kun vaikuttajia ynnä muita some-ihmisiä käyttämään sanaa mainos. Ja niin kuin Kerttu Niskanen siinä tosi esimerkillisesti sanoi sitä rehellisesti mainokseksi, niin, eikä kaupalliseksi yhteistyöksi. Koska niin, se on siis todella raivostuttavaa, että vaikuttajat on jotenkin ihmeellisesti saanut vallan niin kuin tästä kielenkäytöstä tässä asiassa. Mm. Ja ne sanoo, että kaupallinen yhteistyö, mikä tarkoittaa niin kuin täysin samaa asiaa kuin mainos. Mutta se siis se pohjahan, tämä sama ongelma on sitten niin kuin aina myös journalismin sisällä, tarkoitan, että kun on lehti tai TV-kanava, että miten siellä sitten se mainos erotetaan siitä muusta sisällöstä. Ja meillä mediassa myös on ollut näitä kaikenlaisia yhteistyökuvioita, erilaista on tässä sanotaan ehkä 10 vuoden aikana testattu. Ja siitä käydään niin kuin jotenkin semmoista loputonta vääntöä, että millä sanamuodoilla, että saako käyttää joku yhteistyöhanke, kaupallinen yhteistyö vai siellä on niin kuin, mä en enää edes muista, mutta on kokeiltu kaikkea sanoja ja sitten niihin on otettu, JSN:kin on ottanut kantaa, että miten ne pitää ilmaista. No, sen kaiken taustalla on tietenkin se, että se aito sisältö, että onko se joku niin kuin Kerttu Niskasen semmoinen, että tällaista oli tänä harjoituslenkillä, semmoinen joku lätinä tai sitten jo Marko Junkkarin hieno kolumni, niin se on niinku sitä arvokasta. Yleisö kokee sen arvokkaana ja aitona ja kiinnostavimpana sisältönä, niin sitten siinä on aina se intressi päästä vähän, sanotaan, että joillain tahoilla on intressi päästä niinku vähän ujuttamaan sinne sen aidon ja oikean sisällön puolelle ja myös hämärtämään sitä rajaa. Ja sitten me haukat valvotaan sitä yleisön etua siinä asiassa. Mutta siis senhän takia somemarkkinointi on tosi vaikuttavaa, koska se nimenomaan hämärtää sitä rajaa. Ja sitten niinku tulee semmoinen olo, että minulle aidosti minun niinku muka tuntemani niin, ihminen suosittelee minulle aidosti tuotetta. Mutta tuo ajatteletteko, tai siis mulla on jotenkin semmoinen, että mä näen somessa kenen hyvänsä niinku minkä tahansa tunnistettavan tuotteen kanssa, niin mä aina ajattelen, että se on mainos. Koska en mä niinku tee semmoisia Twitteriin semmoisia postauksia, että hei tässä, tätä kauramaitoa laitan tänään kahviini. Mutta vaikka tiedostaisi, että niin, se on mainos, niin se voi silti vaikuttaa itseen sillä tavalla, että ostaa niitä tuotteita. Mä esimerkiksi seuraan tällaisia niinku, kauneus ja meikki ja tällaisia niinku vaikuttajia. Mm. Ja niin kuin mä oon seurannut niitä niin pitkään, siis nuoresta teinistä asti, että niihin on muodostunut semmoinen ikään kuin suhde, että kyllä mä niinku luotan niihin aika paljon, jos mä oon niitä, mä oon yli 10 vuotta nyt jo niinku seurannut samaa tyyppiä somessa ja YouTubessa ja tällainen. Niin sit sitä huomaa vaan itsestään, että tulee ostaneeksi asioita, joihin niinku, ja mä oon niinku sillä lailla tiedostanut, että tässä minä katselen mainosta, ja sit niinku kuitenkin se vaikuttaa enemmän kuin semmoinen tavallinen mainos, jonka näkisi jossain. En tiedä, oliko tällä nyt mitään merkitystä, niin, mutta toi on se mainonnan niinku funktio. Niin, mutta siis mä seuraan paljon siis brittiläisiä somevaikuttajia, ja siellä tää on tehty todella hyvin. Siellä on yhteiskunta kunnossa tässä asiassa. Siellä on siis paikallinen kilpailu- ja markkinaviranomainen linjannut, että aina jos on mainos tai tämmöinen joku kaupallinen yhteistyö, alennuskoodeja, oman brändin esittelyä, arvosteluja, joissa on saanut sen ilmaiseksi, jotain niin kuin tavaroita, mitä se vaikuttaja on saanut ilmaiseksi ja esittelee niitä, niissä pitää kaikissa olla selvästi merkittynä advert tai ad-sana. Ja se täytyy näkyä jossain siinä, niin kuin siinä postauksessa. Mm. Ja se niin kuin oikeasti näkyy niiden ihmisten sisällöissä. Että niissä on todella selkeästi aina se advert siinä. Mm. Ja se on hyvä asia. Ja se on mun mielestä niitä on niin kuin miellyttävä seurata, kun se on selkeää. Niin, kyllä. Niin toi oli musta hyvä pointti, että puhuit siitä näistä sanoista. Mutta eikö kumminkin, onko kaupallinen yhteistyö ja mainos kumminkaan ihan synonyymejä? Koska mun mielestä niin kuin mainos on niin kuin semmoinen yksittäinen tapahtuma, mutta eikö sellainen yhteistyö voi olla niin kuin semmoista pitkäkestoisempaa, että se vetää sitä Red Bullia, se sun seuraama tyyppi sitten silloin tällöin, ja se on niin kuin pitkä, se ei ole vain niin kuin yksi mainostapahtuma, vaan se on tämmöinen pitkäkestoisempi yhteistyösuhde. No ehkä se voi ajatella noin, mutta kyllä ne niin kuin somevaikuttajat käyttää sitä niin kuin mainoksen synonyyminä, niin kuin että yksittäisen kampanjan, niin siinä voi olla siinä postauksessa, että kaupallinen yhteistyö. Ja sitten toisaalta, jos joku, siis puhutaan myös vaikka brändilähettiläistä, joita monet somevaikuttajat on, niin sehän voi olla myös tämmöinen vaikka vuoden kestävä kaupallinen yhteistyö. Joo. Niin onhan ne silti ne yksittäiset postaukset aina mainoksia. Mä oon sun kanssa samaa mieltä, mutta ei vaan mäkin miettiä. Jep. Haluatko Salla puhua poliitikoista? Joo, voin puhua. Mä tarkistin tämän mun Red Bull-väitteen, ettei tullut nyt jotain sanottua. Mutta kyllä tosiaan Iivo Niskanen on yrittänyt
porontalia jakkaralla naukkailla energiajuomaa ja siihen on puututtu ja jotain tämmöisiä. Mutta no niin, ei mennä siihen ja huomenna siis Ivo Niskanen hiihtää. No, mä vaan tämmöisen pienen sillanteen siihen tähän, niin kuin tähän vaaliaikaan, että siis tätä samaa keskusteluahan käytiin muun muassa meidän jutussa viime marraskuussa, jossa Natalia Salmela, tunnetteko te seuraatko Marko hänen postauksiaan? En seuraa, mutta tiedän, olen hänen nimensä kyllä kuullut. Kyllä hän on ollut paljon esillä, niin hän sanoi, että hän ei lähde politiikkaan, koska hänelle on sanottu vihreiden puoluetoimistolla, että kaupalliset yhteistyöt tulee jättää siinä tapauksessa, että tulee valituksi eduskuntaan. Ja hän on sitten sitä mieltä, että se on hänen ammattinsa ja hän ei siitä luovu. Hän on pitkään rakentanut tätä omaa näkyvyyttä ja varmaan aika tärkeä rahan lähde myös. Että mitä sä Marko oot mieltä siitä, että jos olisi kansanedustaja, vai onko meillä esimerkkejä? Meillä oli se yksi keissi, Fatim Diarralla oli tällainen Helkaman kanssa jo, että se oli saanut ilmaiseksi polkupyörä ja jotain somepostausta vastaan tai näin. Ja siitä hän nousi vähän äläkkä ja sitten hän muistaakseni palautti sen pyörän ja niin kuin ikään kuin perutti siinä asiassa. Mutta onko meillä tällaisia esimerkkejä ja voisiko kansanedustaja mainostaa Red Bullia tai jotain ja autoa? Mielestäni Fatim Diarrahan oli siinä mielessä, hän ei ollut kansanedustaja. Hän oli valtuutettu. Ja valtuustossa hän ei olla niin kuin täyspäiväisesti töissä. Niin, se on vähän eri asia. Se on niin kuin selkeämmin luottamustoimi. Kyllä. Ja jos sun ammatti on mainostajistassa polkupyöriä, niin kyllähän sun pitää voida jatkaa sun ammattia. Sun mielestä se ei ollut reilu se? Ei, kun se mokahan siinä oli. Siinä ei kai jotenkin ilmaistu sitä niin kuin se mainosteksti kai puuttu siitä. Eikö se noussut enemmän siitä se kohu? Vai oliko se ylipäätään tästä yhteistyöstä? Niin, sen Fatim Diarran. Niin. Mä ajattelin Jonata Salmela, eli mä menin ihan sekäsi. Niin, no musta on kuitenkin selkeämpää. Siis kuitenkin kansanedustaja, niin se on niin kuin täyspäiväinen työ. Ja niin kuin tuossa ennen lähetystä puhuttiin Sallan kanssa, niin kyllähän kansanedustajat lähtökohtaisesti aina niin kuin luopuu siitä siviilityöstään tultuaan kansanedustajiksi. Joitain poikkeuksia on, kuten esimerkiksi Mikko Alatalo, joka keikkaili edelleen, vaikka oli kansanedustaja, mutta aika harvakseltaan. Ja toisaalta, eikö kansanedustajina ole esimerkiksi maatalousyrittäjiä, jotka jatkaa ikään kuin yrittäjänä koko sen ajan niin kuin jo pyörittää sitä tilansa, en kyllä tiedä millä tavalla. Niin, ja sitten meillä on näitä liikemieshahmoja, niin kuin joku Harri Harkimo, että kyllähän varmaan on siinä niin kuin kansanedustajuuden ohella sit pyörittänyt näitä, niin kuin nyt on nähty esimerkiksi tässä jokereiden kuviossa. Mutta mietittiin just tuossa ennen lähetystä, että jos on vaikka lääkäri kansanedustaja, niin pitääkö he esimerkiksi jotain iltavastaanottoa, ja siihen ei kai mitään varsinaista estettä ole. Mutta noissa kaupallisissa yhteistöissä ehkä on se ongelma, että sitten jos... Mainoksissa. Mainoksissa on se ongelma, että jos sä oot kauhean moneen suuntaan on näitä tämmöisiä rahavirtoja, niin sitten voi taas tulla näitä, kansanedustajahan ei silleen ole jäävi, mutta voi tulla niinku kysymyksiä siitä, että mitä kaikkea siihen kaupalliseen yhteistyöhön tai mainontasuhteeseen sitten voi niinku liittyä ja näyttääkö joku sitten pahalta, jos se yhteistyökumppani on vaikka joku norjalainen terästehdas Inkoossa tai siis, että voidaan kuvitella sellaisia. Kyllä. Ja se Fatim Diarran keissi oli siis silleen, että hän itse sitten kertoi, että hän oli pyytänyt Helkamalta ilmaista sähköpyörää ja saaneensa sen. Ja nostatti keskustelua siitä, käyttikö Diarra poliittista asemaansa hyväkseen arvokkaan pyörän hankkimisessa. Ja sitten hän lopulta itse asiassa maksoi sen pyörän takaisin. Itse asiassa kansanedustajien liittyvä esimerkki tuli mieleen, että tässä nousi pienimuotoinen kohu siitä, kun Pirkka-Pekka Peteliuksen tällaista niin kuin hänen luomaansa sketsihahmoa oli käytetty rahapeliyhtiö Puffin mainoksessa. Niin oli. Ja sitten samaan aikaan Petelius oli ollut päättämässä arpajaislaista valiokunnassa. Joo. Niin se oli niin kuin, että hän oli saanut siis rahaa siitä, että hänen hahmoa oli käytetty siinä mainoksessa, niin sehän on niin kuin suoraa tämä asia. Kyllä. Mistä tässäkin olisi kyse. Ja sitten Markohan nosti vakava epäkohda esille, eli sen, että Mikko Alatalo on heittänyt keikkaa kansanedustajuuden ohessa. Eihän mä sitä paheksunut. No, mutta mä lisäsin siihen tämän paheksunnan. Mutta eikö tässä sehän on semmoinen vähän mä itse asiassa muuten kuullutkin Mikko Alatalon keikan.
hänen ollessaan kansanedustaja, mutta siis tähän on tämmöinen vähän niin kuin harmaa alue tai tämmöinen vai niin kuin veteen piirretty viiva, että missä se, mikä on liikaa. Että tuolla... on ihan selvä, että vaikka joku poliisi kansanedustaja, niin ei se nyt käy heittää mitään niin kuin iltakeikkaa sitten jossain. Ja jos tollainen, niin kuin, jos tollainen vaikuttaja olisi sitten eduskunnassa ja voi ollakin joku, en tiedä onko somevaikuttaja nyt ehdolla, niin sitten syntyisi vaan tosi paljon tällaisia niin kuin Peteliuksen kaltaisia tilanteita. Niin, sitten me raapustettaisiin niitä uutisia, että kansanedustaja se ja se niin mainosti autoa. Joo, mutta eihän sitä kumminkaan mikään. Mun mielestä tässä tämän Natalia Salmelankin tapauksessa hän oli niin kuin vihreät, jotka sanoi, että niin kuin määritteli, että se ei käy. Et ja kokoomus sanoi, että he ei niin kuin puutu, että heille olisi käynyt. Okei. Somevaikuttajat tykkää aina sanoa, että heidän ammattinsa on niin kuin oikea ammatti ja sitä ei tarpeeksi arvosteta, kuinka paljon he tekevät työtä. Mm. Mutta eikö Natalia Salmela tässä tule vähän myös samalla paljastaneeksi niin kuin sen, että minkälainen hänen työnsä on? Että kansanedustajan työhän on oikeasti todella niin kuin raskasta ja vie paljon aikaa ja sellaista niin kuin 24/7 hommaa. Mutta Salmela on, niin kuin, oli sitä mieltä, että hän pystyisi tekemään omaa nykyistä päivätyötään sen kansanedustajuuden ohessa. Joka, siis että se päivätyö, ihmiset ei ymmärrä, miten raskasta se on, mutta sitten sitä pystyisi kuitenkin sitä pystyisi kuitenkin tekemään kansanedustajan niin duunin ohessa. Että niin kun... niin, mutta ehkä hän vähän downshiftaisi sitä sitten, että hän vähän vähemmän laittaisi niitä postauksia. Niin. Kaikki ihmiset on sitä mieltä, että ei omaa ammattia arvosteta riittävästi. Niin, ja hän on tehnyt sen työn. Ei varsinkaan toimittaja. Niin. Tämä on hirveän raskasta tässä. Tämä on siis, ette uskoisi, miten raskasta tämä on. Ette uskoisi, miten mutta paljon on työtä. Kyllä varmaan moni huumekauppiaskin tekee raskasta työtä. Onhan se kovaa hommaa. No. Mitä? No ei, mutta siis jos sanotaan, että on niinku raskasta työtä, että kenellä on kaikista raskain työ, niin kyllähän moni semmoinen duuni, joka on tosi haitallistakin, niin voi olla tosi raskasta duunia. Kyllä. Ja siis somevaikuttajat tykkää myös suuttua, kun heitä käsitellään julkisuudessa. Niin mä nyt voin sanoa sen, että kyllä Natalia Salmela on varmasti niin kuin tehnyt hirveästi töitä päästäkseen tähän pisteeseen, niin että hänen työnsä on kevyempää niin kuin tällä hetkellä. Niin, ja siis jos hänellä on paljon seuraajia, jotka haluaa nähdä hänen niitä aitoja postauksia ja näitä kaupallisia postauksia, niin kyllähän varmaan sitten tätä omaa yleisöään ihan hyvin palvelee, voisin kuvitella. Kaikki arvo hänen työlleen. Kyllä, mutta on kiinnostavaa vaaleissa nähdä, että onko siellä jotain, tuleeko tällaisia tilanteita eteen? Onko somevaikuttajia ehdolla? Niin sehän näkisi nyt, kun eilen meni, vaan toisessa päivänä meni nuo listat kiinni. Siitäpä juttu vinkkiä jollekin. Mun käsittääkseni ei se kauheasti ole näitä sometähtiä. Teemu Keskisarja, mutta hän ei ole siis sometahti, hän ei ole vissiin somessa ollenkaan. Hän on päinvastoin, musta hän ilmoitti mainoksessaan, että hän ei usko someen. joo, pitääpä katsella, ei mullakaan tule ketään nyt mieleen, mutta joo, nähtäväksi jää. Niin kuin tämä on tämmöinen klassikko kolumnin lopetuslause. No niin, sitten kun menette nauttimaan hiihtolomakaakaota ja MM-hiihdon katselukaakaota jonnekin mukavaan paikkaan, vaikkapa vuoren rinteeseen. Miten Tuomas tekee nää? Ja sitten hyppäätte sieltä. Miten Tuomas keksii näitä? Se on no se viimeksi laittoi sitä järvikalaa siihen juomaan, se kuulosti. On se kyllä epeli. Joo. Niin mistä sitten kavereille puhutte? Mä voin aloittaa. Mä rupesin lukemaan, tämä oli itse asiassa Twitteristä Jukka Manniselta. Sain tämän, huomasin, että hän kehui tätä kirjaa ja rupesin lukemaan. Tämä on tämmöinen kirjoittajan Gavin Barwell ja kirjan nimi on Chief of Staff. Ja tämä on siis Theresa Mayn, joka oli siis entinen Britannian pääministeri, niin hänen niin kuin Chief of Staff, eli tämmöinen, mikä se nyt olisikaan, tämmöinen esikuntapäällikkö. Korkea virkamies siellä hänen esikunnassaan ja oli sitten hyvin keskeisessä roolissa muun muassa tässä Brexit-sopimuksen syntymisessä EU:n kanssa. Ja äärimmäisen kiinnostava kirja, kirjoittaa tosi selkeästi ja tulee tosi avoin, hyvin avoimesti, mutta jotenkin ennen kaikkea on niin kuin hauska nähdä, miten niin kuin tavallaan niin oikeasti siinä politiikan kulisseihin, että miten se politiikka toimii Britanniassa. Ja se on aika yleismaailmallista, samanlaista se on kaikkialla, mutta musta poikkeuksellisen kiinnostavat ja hyvät muistelmat. Vau! Wow. Siistiä.
Arvaatteko, mitä suosittelen? Olisiko hiihtoa? Niin, no joo. Ehkä mä puhuisin sille ystävälleni sen kaakaon ääressä siellä vuoren jyrkänteellä siitä, että miten suomalainen perinne on uhattuna, eli perinteinen hiihto. Kun meillähän on siis sellainen tilanne, että maailmalla tapahtuu kehitys, ja toki se tapahtuu täälläkin, että hiihdossa vapaa tyyli on koko ajan vahvempi ja vahvempi, ja perinteinen ja varsinkin tämmöinen vuorohiihto on jäämässä vähän jalkoihin. Tulee lyhyemmät matkat, sprintit korostuu, kaikenlainen tämmöinen räjähtävä voima ja suksi, tämmöinen suksinokkeluus, miksi sitä, suksitaitavuus korostuu ja näin, että meillä on vähän semmoinen perinne, että meillä osataan tätä tämmöistä perinteistä vuorohiihtoa ja siinähän niin kuin Niskasen sisarukset ovat sitten erinomaisia. Niin mä niin kuin pohtisin siitä, että pitäisikö suomalaisten opetella hiihtämään luistelutyyliä ja sprinttiä. Ja sitten tietysti sanoisin, että on meillä joitain osaajia. Mä varmaan puhuisin tämmöisestä. Mikä on kiinnostavin hiihtokisa näissä MM-hiihdoissa? No, mitä yhtä suosittelet? No ehkä yleisesti ottaen suosittelisin aina hiihtokisoissa väliaikalähtöjä. Eli siis siinä hiihtäjät lähtee eri aikaan ja sitten otetaan heille jokaiselle se oma aika. Se on jotenkin semmoista motivoivaa, että siinä voi itse vähän laskeskella ja arvioida. Mä oon täsmälleen samaa mieltä, musta tämmöiset yhteislähdöt on ihan modernia hapatusta. Mutta siinä on taustalla se, mä aina moitin FISiä, eli tätä kansainvälistä hiihtoliittoa, siitä, että he yrittää apinoida näitä pyöräkisoja. Tour de France-tyyppisiä kisoja, okay. Hakee niin kuin hiihtoon samanlaisia elementtejä, siis sitä, että lähdetään isoissa massoissa. Ja sitten musta ne on niin kuin ymmärtänyt maastohiihdon ihan väärin. Et väliaika lähdöt, siitä lähdetään. Kyllä. Mä kävin viikonloppuna tämmöisessä todella kiinnostavassa näyttelyssä Design-museossa Helsingissä. Siellä esitellään Antti ja Vuokko Nurmesniemen elämäntyötä, tämmöinen suunnittelijapariskunta. Vuokko tunnetaan, niin kuin aloitti Marimekolta ja omistavat niin kuin suunnittelemista vaatteista, ja sitten Antti Nurmesniemi on muun muassa suunnitellut Helsingin metron. Niin se oli todella kiva näyttely. Se oli jotenkin semmoinen inspiroiva ja siis ja ne metronpenkit ja ne. Metronpenkit ja sen kaiken. Siellä oli alkuperäinen niin kuin pienoismalli, mikä oli puusta tehty sieltä niin kuin Helsingin metron rakentamisen alkuajoilta. Okay. Ja niin kuin, että miten siihen koko se design. Niin kuin, näitähän täytyy myös suunnitella näitä niin kuin kulkuvälineitä. Mm. Niin kaikki se. Niin se oli todella mielenkiintoista. Se metroosuus oli varsinkin mielenkiintoista ja sitten kyllä myös kaikki muu. Mä kyllä tykkään metrosta ihan hirveästi. Mä asun silleen, että mulla ei ole semmoista luontevaa metrokulkua, mutta sitten välillä, kun on joku, että pääsee menee metrolla vaikka Itäkeskukseen tai johonkin Tapiolaan, niin sitten tulee hyvä mieli. Kyllä. Joo, mä kuljen päivittäin metrolla ja sehän on ihan paras. Design-museossa näyttely Antti ja Vuokko Nurmesniemestä oli jonnekin huhtikuulle asti vielä avoinna, niin siinä oli hyvin aikaa. Okei. Siinä kaikki täältä erää. Kiitos Marko Junkkari. Kiitos. Kiitos Salla Vuorikoski. Kiitos. Minun nimeni on Anni Keski-Heikkilä ja äänen ja kuvan ja kaiken muun mahtavan meille tekee tällä viikolla Tuukka Lindholm. Muistakaa lähettää meille palautetta @uutisraporttiin ja kuullaan taas ensi viikolla.